Teräaskareita. Nyt tehdään hobostouvi, eli kulkurin keitin. Ennen vanhaa köyhät kulkurit, jotta ne sai keitettyä ruokaa, ne teki peltipurkista, säilykepurkista itselleen keittimen. En väitäkään, että näitä nyt pitäisi löytää luonnosta tai metsästä, mutta hauskojahan näitä on nikkaroida. Esimerkiksi keittiöstä löytyy tää tällainen, millä haarukat ja veitset kuivataan, eli aterin kuivain. Se sahataan, otetaan siitä pohja pois, sahataan se halki. Saadaan siitä valmiiksi tämmönen kappale. Tähän ehjän päälle laitetaan se näin, niin että sinne jää suurin piirtein tämän verran ilmatilaa. Nopeiten me lukitaan tää tähän paikalleen nauloilla. Elikkä noin. Ja toiselle puolelle vielä samalla lailla. Nyt meillä on periaatteessa keitin siinä. Sitten otetaan patenttirautaa, leikataan siitä sopivat pätkät peltisaksilla, taitetaan ne jotain kovaa vasten tai ihan vaan näin. Saadaan kattilatuet. Ne laitetaan samalla lailla paikalleen nauloilla. Eli tuolta ja sitten ristiin. Muuta hukkureikä. Ja toinen puoli. Ja näin meidän keitin on valmis. Metsästä löytyy erilaista näitä risua ja kuivia oksia, käpyjä. Niillä täytetään tää meidän keitin. Sytytetään se tikuilla. Ja sitten sen jälkeen, kun siellä on hyvä liekki, me saadaan meidän kattila tähän nätisti päälle. Yksinkertainen, hauska, tehokas. Jos sitä halutaan lähteä vielä hipistelemään, me voidaan ottaa siipimutterit ja prikat, korvata nämä naulat niille. Ja silloin kun me laitetaan ne tästä ja näin, me saadaan erittäinkin tukeva systeemi. Ja sitten sen jälkeen, kun sitä on käytetty, varovasti tietysti annetaan sen palaa kaikki tuhkat pois, kun se on varmasti kuiva tai varmasti sammunut, niin sen jälkeen pakataan se irtonaisiksi osiksi ja viedään kotiin.